Tervepä terve, rakkaat katselijat, ja tervetuloa taas seuraamaan, kun Pokémon Soul Silver -seikkailu sen kuin jatkuu. Ja edellisellä kerralla oli tarkoitus mennä tuonne Mahongi Townin Pokémon salille hankkimaan toi jäätikkömerkki Glacier Patch, mutta ei aivan siihen kyllä aika riittänyt, ja tällä kertaa nyt sitten on aika homma hoitaa loppuun. Ja kuinka ollakaan, meillä sattuu tässä tälläkin hetkellä olemaan jääpokemoneja loistavasti vastustava fighting tyypin Machamp, joka saatiin kehitettyä sitten vaihdoksella. Mutta kuinka ollakaan, täältä nyt tuli vastaan sitten Jynx, joka on sitten taas itse asiassa jää kautta psychic tyypin Pokemon, eli meillä ei taida tää fighting hyökkäys ei taida olla ihan superefektiivi kuitenkaan. Mutta tämä meidän Mr. Muscle on sen verran tiukka jäbä, että vaikka ei ole superefektiivi liike, niin siitä huolimatta ykkösellä tipahtaa. Ja kyllä jos tuossa, kun noita leveleitä on sadellut, niin jos on seurannut sitä kehitystä, että millä valtavalla nopeudella toi on noussut toi attack-statti, niin ei siinä oikeastaan ole mitään ihmeteltävää. Ja nyt on sitten ihan, taitaa olla, onkohan Svinuppi on jää kautta maatyypin Pokemoni. Käyttää hyökkäystä nimeltä Endure, tarkoittaa sitä, että se jää henkiin. Tai siis sille jää ainakin yksi HP aina jäljelle, vaikka olisi ollut kuinka tehokas hyökkäys. Jäätyypin hyökkäykset, niin ne tekee normaalia vahinkoa fighting-tyyppiin, mutta vähän siltä vaikuttaisi, että meidän Mr. Muscle on sen verran korkeatasoinen, että ei, ei pitäisi tarvita pelätä oikeasti hengen puolesta tämmöisissä pikkuhyökkäyksissä. Aivan helppoa kauraa. Mutta katsotaan, mitä sitten tämä Pokemon salin salipäällikkö sitten meille pistää kapuloiden rattaisiin. Kouluttajan nimi on Price. Ja hän on itse asiassa, taitaa olla kaikista vanhin Pokemon salipäällikkö ihan koko sarjassa, jos en aivan väärin muista. Täällä on nämä harjoitusvastustajat täällä salilla, niin on tämmösiä snoukkareita ja hiihtäjiä, mitä laskettelijoita ikinä ovatkaan. Ja aika paljon tässä on, siis veikkaisin, en tiedä, mutta arvaan, että tässä on tässä nelossukupolven versiossa tästä Silveristä ja Goldista, niin on, jotta taas tuli lisää attackia. Dugong. Niin väittäisin, että tässä on enemmän näitä jäähyökkäyksiä, mitä on siinä alkuperäisessä. Tiedä en, mutta näin luulen. Dugongi taitaa olla, onko se vesi ja jäätyypin Pokemon, kun Seal toi sen aikaisemmin muun. Se on pelkkä vesityyppi, niin siihen ei ole tuo jäähyökkäys superefektiivä. Otetaan nyt pikkusen sähkölampillekin. Kun sähkölampi on kumminkin sähkötyyppiä, niin se saa tehtyä aivan hienosti tänne damagea sitten tähän pelkkään vesityypin siihen. Tipahtaa, kun tosiaan sähkölampi, niin sillä on erityisesti toi special attack on korkealla tasolla. Olen niin voimakas, että aivan pelottaa. Kyllä itseäkin pelottaa tämä oikeasti tämä Machampin attack-voima. Se on kerta kaikkiaan päräyttävää. Jälleen kerran Dugong,
jatkuisiko se Karate Chopilla. Aquaringi ei auta. Kun sieltä Super Effective Fighting-tyypin hyökkäys. Aivan hienoa. Ja tosiaan, nyt kun on tarkoitus tämä salimerkki tästä napata plakkariin, niin se on kuin onkin. Se on kuin onkin toi tuota niin. Seitsemäs merkki, eli toiseksi viimeinen täällä johtoregionissa, ja sen jälkeen sitten saa lähteä tuonne Victory Roadille ja kohti sitten eliitti nelikon kohtaamista. Aika nopeasti tää on vaan mennyt, kun ottaa huomioon, että tämä on niinku kahdeksas osa vasta. Toki siinä, kun pelattiin Pokemon Sapphirea, niin siinä oli justiin kaikkia noita, että käytiin Pokemon näyttelyissä ja muutenkin tehtiin vähän tuommoista vapaaehtoista toimintaa, niin nyt ollaan menty aika suoraviivaisesti melkein niin kuin Pokemon salilta salille. Sieltä Cloisteri saa Charge Beamista ja itse asiassa katsotaanpa vaihdetaanko siihen seuraavaankaan Pokemoniin, kun sopivasti sitä Special Attack vielä kasvaa isommaksi. Special Attack, mutta se kyllä kalpenee tuon Machampin attackin rinnalla, ei voi muuta sanoa. Critical hitti, olisi kyllä voinut critical hitti tulla johonkin vähän tiukempaan väliin, että nyt tässä ei ollut hätäpäivää tässä taistelussa. Tässä on pieni puzzle-elementti tässä, että miten nuo jääpalat pitää saada laitettua. Ja nyt vähän veikkaan, että meni vähän vihkoon tämä puzzlen tekeminen, niin mietitäänpä uudestaan. Eli jos tuon työntää... Sitten mennään täältä. Ai, sitten ei voi työntää kuin yhden kerran. No, näinhän se kävi. Price aloittaa taistelunsa siilillä, niin me voidaan vaihtaa toi sähkölampi siihen. Otetaan siitä tasot kantoon ja sitten sen jälkeen jatketaan tuota niin. Machampilla. Elikkä Price tosiaan, niin hän on kouluttanut näitä pokemoneja ennen kuin tämä meidän sankarimme on edes syntynyt. Hänellä pitäisi olla toki varmaan vähän korkeatasoisempia pokemoneja, jos se on hänen kanssaan olleet 50 vuotta, mitä hän on näitä pokemoneja kouluttanut, mutta en tiedä sitten, ehkä hän on ottanut tämmöisen vähän pitkäjänteisemmän tuota niin koulutustavan. Ja critical hitti sieltä. Nopeuskin tipahti. Ui, ja se rupesi vielä nukkumaan kaiken lisäksi. Täyteen voimaa, mutta valitettavasti sä olet jos siellä unessa, niin voidaan täältä kohonneella Special Attackillä iskeä vastapalloon. Kyllä. Sähkölampi ei pettänyt. Pilos vain. No, se on itse asiassa Pricein toi pääpokemoni. Se on toinen muoto tuosta Svinubin kehityspuusta. Elikkä jää kautta maa-tyypin pokemoni, mutta pitäisi olla kyllä tuota niin haavoittuvainen nimenomaan näille fighting-tyypin hyökkäyksille. Ja nyt kun me saadaan tuplavoimalla revenssi iskemään, niin kyllä jos ei tipahda, niin en tiedä kyllä mistä tipahtaa. Joo, ei ollut
kahta sanaa. Melkein 2000 experience pointsia. Lisää attack-voimaa. Ja Dewgong, me ollaan sua vastaan tapeltu tässä jo muutamaan otteeseen. Sä oot todennäköisesti vähän korkeampi tasoinen. You are quite the trainer. Karatet soppi sinut. Ui, Aurora Beam! Yksi voimakkaimmista jäätyypihyökkäyksistä. Ja vielä critical hitti, mutta ei! Ei kyllä ole mitään mahdollisuuksia Machampin voimien edessä. Ja näin se jäätikkömerkki on meidän. Glacier Badge. 7/8 johto Reachenin Pokemon saleista päihitetty. Ja Whirlpoolia pystyy käyttää nyt sitten myös taistelun ulkopuolella. Ajattelinkin, että pitäisikö se laittaa se nyt tälle meidän uudelle HM-slaveille, joka on punainen Gyarados. Ja se on muuten mielenkiintoista, että kun meillä on vielä yksi HM, jota me ei olla annettu kenellekään, nimittäin se Fly, niin se on jännä juttu, että kun Gyarados, niin se on vesi kautta Flying-tyypin Pokemon, niin sille ei voi opettaa Flyta ollenkaan. Okei. Goldenrod Cityssä on ilmeisestikin rakettiryhmä on pistänyt ranttaliksi, ja meidän täytyy nyt sitten sinne juosta hätiin, ja se olisi kyllä hienoa, että meillä olisi se Fly, että päästäisiin lentämään suorilta sinne Goldenrod Cityin, mutta valitettavasti meillä ei nyt ole sitä HM, lintupokemon HM-slaveä, jolle sen Flyin voisi opettaa, mutta kyllä meille tässä vielä semmoinen lentävä Pokemonikin tulee mukaan joukkueeseen, uskokaa tai älkää. Mutta vielä sitä ei oteta, koska haluan yhden tietyn Pokemonin. Nyt mennään PC:lle ensimmäistä kertaa koko pelin aikana ja tiputetaan täältä meidän untuvikko box ykköseen, koska me ei tarvita sitä tuolla ryhmässä. Se on ollut ihan turha siitä lähtien. No okei, se ihan turha on ollut, kun se on ollut tykinruokana vähän muutaman kerran, mutta... No niin, sieltä otetaan Whirlpool ja opetetaan se Gyaradosille. Me ei ollakaan Gyaradosin näitä liikkeitä vielä katsottu ollenkaan, niin täällä ne näkyy, eli täällä on Dark-tyypin Bite, sitten kaksi Dragon-tyypin hyökkäystä, on Dragon Rage ja sitten Twister. Leerin otetaan pois, koska ei me mitään defensin alennusta tarvita. Noin, nyt meillä on hyvät HM-sleivit, on Sitkarotta ja sitten on toi Gyarados. Ja jos vielä tässä joutuu opettelemaan sen Waterfallin, joka muistaakseni pitää opetella jossakin vaiheessa, niin senkin voi sitten antaa Gyaradosille. Vaikka sekin on, muistaakseni, ettei se ole fyysinen vesityypi hyökkäys, niin voisi miettiä sitä, että pitäisikö se sitten kuitenkin antaa tuolle Vesikrokolle, koska Vesikrokolla on nimenomaan toi attack on parempi kuin toi special attack. Mutta sitä sietää pohtia tässä nyt kun edetään tässä pelissä, kun ei ole vielä ajankohtaista. Mutta olisikohan se ollut niin, että justiin vai olikohan se Pokemon Pearlissa tai jossakin? Joku Pokemoni on, että tuonne Victory Roadille pitää käyttää sitä Waterfallia, että sinne ylipäätänsä pääsee sitä vesiputousta ylös. Ei, tämä ei ole kauhean pitkä matka, mutta kyllä se aina pikkusen harmittaa tämä tämmöinen backtrackkääminen, kun toinen vaihtoehto olisi se, että ihan vaan käyttää lentävää Pokemonia ja sitten suoraan muutamassa sekunnissa olla paikan päällä. Se
Se on kyllä mahtavaa katsoa oikeasti, kun jotkut speedrunnerit pelaa tätä peliä, kun se on niin virheetöntä se niitten tämän polkupyörän käyttäminen, kun totta kai on nopeampaa mennä paikasta toiseen polkupyörän selässä kuin kävellä tai juosta noilla juoksukengillä, niin ne ei törmäile mihinkään, ne vaan ajaa noitakin kapeita välejä tuolla puitten lomassa, niin ei törmäyksen ääntä pienintäkään kuulu. Sekin on jännä juttu, että taitaa olla, että Soul Silver, tai siis tätä Heart Goldia ja Soul Silveria, niin jos niitä rupeaa miettimään, niin todennäköisesti niin ei ole koskaan päästy. Onkohan joku 5 tuntia, 4-5 tuntia on joku niin kuin nopeimmin, missä tämä peli on päästy läpi. Eli aika pitkiä pelejä. Mutta me käytiin nyt vetämässä ylle tuota rakettiryhmän musta univormu sen tähden, että täällä on rakettiryhmä vallannut tuon Radio Towerin. Ja sinne me ei päästä, jos ei me olla tätä valepukua laitettu päälle. Mutta kuinka sattuikaan, että just kun ollaan menossa tuonne yläkertaan, niin Silver saapuu paikalle. Ja aika jännä juttu, että hän täällä yrittää rakettiryhmää pistää kuriin ja nuhteeseen. Ja ajattelisi, että kun hän on tommonen kova jätkä, joka koko ajan puhuu siitä, että ei tarvitse Pokemonien tunteista välittää, kunhan vaan ne on voimakkaita. Niin hän on sitten kumminkin täällä oikeutta puolustamassa täällä radiotornissa, että hän ei niin pohjimmiltaan vissiinkään sitten olekaan niin paha, että ehkä tässä on nyt tällainen kuvio vähän niin kuin, että Silverikin niin on kova ulkopuolelta, mutta pehmeä sisältä niin sanotusti. Rätikeitti, niin se on kyllä nopea, kun se kerkeää ennen sähkölampia iskemään. Ja kestää vielä kaiken lisäksi charge beamin. Oi! Kyllä voi olla, että meidän täytyy nyt... Aivan oikein sulle. Kuka nyt on nopeampi? Kuka nyt on nopeampi, kysy vaan. Ja lisää special attackia 91. Raticate! Vaihdetaan täältä, kuulkaas. Mr. Muscle vaan tänne ottamaan vastaan Raticatein hampaat ja sen jälkeen sitten Karate-soppia vaan. Normaalipokemonit taipuvat fighting tyypin tahtoon. Ja tämä on jo toinen osa, kun täällä päntätään näitä rakettiryhmän solttuja. Ai että, 134 jo ättäkki. Täällä on niinku rakettiryhmä on ihan selvästi pistänyt tämmösen niinku ison vaihteen päälle tässä tarinassa. Hän on sen lohikäärmekouluttaja Lansen perässä. Ja sen jälkeen kun on Lanse päihitetty, niin hän meinaa sitten tulla meidän tätä pelihahmoa päihittämään. Ja nyt on kyllä täytyy varoittaa, ottakaa hyvä asento, tässä on tiedossa siis varmaan pari 30 taistelua putkeen, silikkaa rakettiryhmän ilottelua, jossa on melkoisen vaihtelematonta tämä Pokemon rosteri, että siellä on melkein tätä Rattata, Raticate, Koffing, Weezing linjalla mennään. Taitaa siellä olla muutama Grimerikin mukana. Mutta joka tapauksessa niin sanoin sen edellisessäkin videossa niin se, että mielestäni ei ole kauhean hyvää
tällaista pelisuunnittelua se, että on justiin tämmöisiä taisteluita, missä on, niin kuin, on vaikka 5 Pokemonia ja sitten ne on kaikki justiin rattataa. Että, tai ihan mitä tahansa Pokemonia niin kuin montaa putkeen, niin ei sitä niin kuin jaksa. Sähkölampi on tässä nyt koko ajan vetänyt charge beamia menemään ja koko ajan nousee toi spesiala, että olisi kiva tietää, missä sfääreissä nyt tällä hetkellä jo kiitää toi. Että varmaan riittää tuota niin toi Thundershockkin nyt näihin loppuihin hiiriin, että varmaan olisi riittänyt alusta lähtienkin, mutta nyt ainakin ollaan pelattu varmaan päälle, että. Ja kattokaa oikeasti, että kun sähkölampi on kuitenkin tämän koko taistelun petänyt ihan soolona, ja tässä on 5 Pokemonia on kohta tiputettu, kaikki ollut rattataa, niin kattokaa kuinka vähän tuo on oikeasti noussut toi experience-mittari tuolla alhaalla. Että se ei ole saanut edes niin kuin 33-34 tasoa, niin se ei ole edes päässyt puoleen väliin siitä, että justiin tämä, että mikä tämä niin kuin ajankäytöllinen niin kuin hyötysuhde on siitä, että näiden kanssa edes niin kuin taistelee näiden rakettiryhmäläisten, niin kysyn vaan. Team Rocket Grunt pisti Arpokin sieltä peliin. Sieltä attacki lasken, mutta se ei haittaa mitään, koska me pelataan Special Attackillä. Sitä en tiedä, mikä on Arpokin Special Defense. Se on sen verran hyvä, että se kestää yhden charge beamin. Defenssi tipahti tuota olan takaa, mutta se ei haittaa, koska me saadaan kuitenkin hienosti tästä Arpokki tiputettua. Zubat, kuinka ollakaan? Se on juurikin meidän sähkölampille oikeanlainen vastustaja. It's super effective. Seuraava. Kuinka ollakaan, sekin oli Zubatti. Sieltä jo 3-4 leveli kolkuttelee. Oi, äiskä on ostanut taas jotakin hyväskää. Ei se mitään. Ollaan äiti tekemässä sankaritekoja, ei keritä kuule sun lihapatojen ääreen täältä. Oi Grimer, siinä on kyllä Poison tyypin Pokemoni, mutta onko sulla kuinka hyvä? Onko sulla kuinka hyvä tota niin tavallinen? Defenssi. Oli sulla aika hyvä, mutta sait kivasti paralyysin myös. Minimize on ilkiä hyökkäys, koska tuota niin, se on aina ikävää, jos lyö hutin. Mutta sähkölampi ei petä tällä saralla. Hän pistää nekkuhun ja critical hitillä vielä kaiken lisäksi. 34 sieltä. Special attack sen kun kasvaa. Discharge! Uusi hyökkäys. Mikäs liike me unohdetaan täältä? Siellä olis tota niin 80 poweri special attack. No mehän tehdään se niin, että laitetaan tuon täkölin tilalle. Elikkä meillä ei ole nyt mitään muuta kuin sähköhyökkäyksiä, mutta se ei haittaa, koska tuota niin sähkölampi on nimenomaan sitä varten hyvä olemassa. Sähköhyökkäyksiä käytetään vesi- ja lintupokemoneihin. Ja miksei nyt vaikka välillä tässä poison pokemoneihinkin. Kerran löytyy tätä voimaa sen verran paljon. Muk! Katsotaan saako tota sähkölampi tämän tota Grimerin kehittyneemmän muodon vaarakoon. Voisi ajatella, että silloin ainakin defensit on kohdallaan, jos se on se kehittyneen muoto. Kyllä.
Ui, harmin paikka, kun meni hutihin toi sun mudbomb. Se olisi ollut nimittäin Super Effective liike. Sähkölampia vastaan. Sähkölampi, se on vaan nopea. Se iskee ennen kuin vastustaja kerkeää. Että kun tässä on nyt pelattu niin paljon tuolla hitaalla matchampilla, Mr. Muscleilla, niin olen melkein tottunut siihen, että tässä nyt koko ajan tulee sitten tätä joutuu odottamaan siihen toiseen. Siihen, että toisena pääsee vasta lyömään, että vastustaja aina kerkeää tehdä sen yhden liikkeen. No niin, mikäs sun special attack, tai toi special defense on? Onko se hyvä vai huono? No, ainakin critical hitti dischargea vastaan, niin se ei ollut paljon minkäänlainen. Grimereita me ollaan tykitelty jo tuolla alakerrassa ihan tarpeeksi, niin tiedetään, että ne nyt ainakin tipahtaa. Kyllä vain. Rattata! Taistellaan. Kyllä me tiedetään, että rattata. Rattata tipahtaa jopa ihan tästä tavallisesta Thundershockista. Nyt kun näitä ukkosyökkäyksiä on näin valtavasti, niin pitäisikö, kun ollaan kerran täällä Goldenrod Cityssä, niin pitäisikö oikein mennä ja ostaa toi Thunder-liike? Voi olla, että ei ole rahaa siihen vielä kertynyt tarpeeksi. Mutta toi Thunder, sehän on, taitaa olla, olisiko se tässä vaiheessa näitä Pokemon-sukupolvia, niin vieläkin se kaikista tehokkain ukkostyypin hyökkäys. Jolla ei tosin oo satasen todennäköisyys osumiseen, mutta taitaa olla se attack poweri, niin se saattaa olla jopa jotain. Olisiko se jotain 120 luokkaa tai jotain tällaista. Joka tapauksessa todella, todella mainio. Scientist Garrett, hänellä on teräs- ja sähkötyypin magnemaitteja, niin katsotaan. Ei ole kauhean effective, mutta tuota niin saataisiko me siitä huolimatta tällä sähköllä jonkinlaista lämää tehtyä. Ui, melkein saatiin. Ja paralyysi sieltä. Se on aina yhtä mukavaa saada paralyysi vastustajalle päälle. Mutta ehkä me käytetään nyt noihin, jos täällä tulee vielä tuota, niin magnemaitteja vastaan, niin käytetään tuota niin meidän Mr. Muscleia. Ui, kohta on 100 special attack. Mitä jos me saatais kuitenkin tiputettua nämä magnemaitit tuolla, nyt kun tuli special attackia lisää, niin katsotaan mitä discharge tekee. Kyllä tipahtaa. Vaikka väittää, että it's not very effective, niin kyllä tippuu. Otetaan nyt vaikka tähän viimeiseen sitten tota Mr. Muscle. Ihan tavallisen Karate Chopin. Ja mitä, se oli vielä magnemaittia nopeampikin. No toki, kyllähän se on melkein ja onkin siis 14 tasoa korkeammalla magnemaittia, niin kyllä jo pitäiskin olla nopeampi. Eikä tuolla on ilmeisestikin sitten lukittu ovi, johon tarvitaan sitten joku avainkortti tai joku, että päästään eteenpäin. Beezing! Okei. No katsotaas, kuinka hyvä sun special defense on. Ei ollut mistään kotoisin. Aivan helposti tipahtaa myös Beezing. Ja kun meillä aikaisemmin ollut pikkusen ongelmia noitten Koffingin ja Beezingin kanssa justiin sillä, että kun meillä ei ole ollut oikein mitään semmoista, joka olisi saanut ykkösellä tiputettua, just niin, että toi Vesikrokokin jopa, niin pikkusen joutui tuota niin siinä useamman vuoron käyttämään, sillä surffia käytti, niin nyt meillä on vihdoinkin sähkölampi, joka pystyy sitten sähkötyypin hyökkäyksillä pistämään ihan ykkösellä noi viisingit kuriin ja nuhteeseen. Suhun riittää tavallinen Thundershock.
siellä Quick Claw tekee taustalla hiljaista työtä, vaikka todennäköisesti nyt kun taas kerran ollaan se 13 leveliä korkeammalla tuota vastustaja Pokemonia, niin kyllä siinä niin kuin tuota speediäkin luulisi olevan sen verran paljon enemmän, että ei tarvitsisi sitä edes käyttää sitä Quick Clawin sitä oikeutta ensimmäiseen vuoroon sitten. Ihan Golbattikin sieltä kyllä ei pitäisi olla. Katsotaanpa, riittäisiköhän Golbattikin charge speed. Se on 20 heikompi mitä on toi. Mutta se on super effective liike, niin kyllä sen pitääkin tiputtaa toi vastustaja kyllä ihan rautaisella ja veitsen viiltävällä tarkkuudella ja varmuudella. No sillä taas Scientist, sulla on varmaan magnemaitteja. Kun sulla on Porygon, normaali tyypin Pokemoni taitaa olla. Mitäs tykkäät kuule Dischargeista? Porygonihan oli se Pokemoni, jonka nimikko... Siitä tuli elektrik-tyyppi. On tämmönen köyhän miehen ditto. Ai että, 36 tasolle ja melkein 100 special attack. Tästä meidän nyt sitten, katsotaanpa meidän Pokemoneista. Joo, rupeaa olemaan aika tasalaatuisia nämä meidän Pokemonit. Pidetään nyt vielä sähkölampia ainakin yhden tason verran tässä joukkueen kärjessä. I am the director. Siellä ajattelevat lähetyksen laittaa tältä radiotornista tulemaan, jossa ylistetään rakettiryhmän hienoutta. Mutta päähmomme jälleen kerran ymmärtää, että eihän se ole kuin Petreel jälleen kerran valeasussa. Petreel ei uskonut kerrasta, vaan me joudutaan se jälleen kerran hakkaamaan vilttiketjuun. Ja mitä ihmettä, täällä on niinkun järkyttävä määrä kofiineja. Näköjään kofiinit vaatii nyt sitten charge beamin käyttöä, että ai että harmi kun meillä on toi akkurasi tippu vähän tosta smoke screenistä. Eihän tässä osuta nyt enää mihinkään. On yllättävän tehokas oli toi tarkkuuden lasku. Eli nyt nousi special attack, niin olisiko nyt niin, että jos tulee lisää tontatasoisia koffiingeja, niin... Ui viising! No sitä vastaan varsinkin nostetaan, kun on nostettu tuota special attackia, niin nyt voidaan käyttää tätä meidän juuri opittua dischargea, niin luulisi tipahtavan. Toi on toki varmaan korkeatasoisempi viisi, niin kuin mitä oli toi äsken, mutta critical hitti varmistaa voiton ja 1100! 85x experience pointsia. Nyt luulisi, että tuota 30-tasoinen kofiini tippuisi ihan tavallisella Thundershockilla, kun ollaan nostettu pikkusen tuota special attackiamme. Kyllä, sehän riittää ja erittäin hyviä experience pointsia tulee tästä taistelusta. Sähkölampi pääsee tuolta hieman, on perää pitänyt tässä nyt muutaman videon ajan, kun on vähän voimakkaammat, on siinä tanssinut pöydällä. Päällimmäisenä tietenkin toi meidän Machampi, mutta myös sitten toi Vesikroko on ollut
jes, me siellä lähtikin yli 100. Niin, se on myöskin. Vesikroko on ollut tasoissa ja muutenkin tuota niin korkeammalla, niin nyt sitten sähkölampi lunastaa viimeistään oikein kunnolla tämän paikkansa täällä meidän joukkueessa. Ja aina vaan kofiingeja. Tässä on taas justiin sitä sisältöä, mitä vähän niin kuin halveksun ehkä näissä Pokemon-peleissä, jos jotakin pitää halveksia. Noin hienosti nyt voitaisiin vaihtaa vaikkapa, pitäisikö nyt vaihtaa sitten saman tien tota. Vaikka sitten toi vesikroko tuonne ykköseksi. Kuten edellisellä kerralla tuli sanottua, niin vesikroko, niin hänellä on hyökkäyksiä 8 eri Pokemon-tyyppiä vastaan, että hän saa tämän Super Effective liikkeen. Niin. Ja muutenkin nämä starteripokemonit, niin nehän on tunnetusti, niin ne on todella tämmöisiä tasapainoisia yksilöitä muutenkin, että ne tuota niin, okei, jos ei lasketa jotakin ensimmäistä Pokemon sukupolvea, niin niissä ei tullut niin paljon noita joidenkin tiettyjen. Jos oli vaikka Charmander, niin sitten kun se sieltä Charmeleoniksi ja Charizardiksi lopulta tuota kasvoi, niin muistaakseni on niin, että ensimmäisessä sukupolvessa niin siellä ei aivan hirveästi tullut noita erilaisia liikkeitä niin kuin noiden tasojen kautta. Ja varsinkaan niin kuin minkään muun kuin esimerkiksi tulityypin erikoishyökkäyksiä tuli enemmän pääasiassa sitten. Kun ajattelee sitä, että tämä meidän tuota niin vesikroko, niin se on siinä vaiheessa, kun oho! Kimono Girl jälleen kerran. Ja hän on vaikuttunut siitä. You may be able to face the legendary poke. Sinäkin, kun puhut jostakin legendaarisesta Pokemonista, kun meillä on Eusine on jo ihan tarpeeksi siitä suisunesta meille paasannut, niin alatko sinäkin nyt sitten paasaamaan? Niin, se piti sanoa, että mielenkiintoista, että toi tota vesikroko, niin se on oppinut jo aika matalilla tasoilla, niin Dark-tyypihyökkäyksiä ja sitten toi jäätyypihyökkäykset on tota Ice Fangs, vai mikä Ice Crunch ikinä onkaan. Tämä Crunch. Niin. Plus, että se pystyy noita tuota muutenkin oppimaan tosi hyvin noita. Mitä? Silver, sinäkö taas? Hän ei löytänyt ikinä lansea. Ja hän ajatteli, että hän peittoaa meidät lansen jälkeen joka tapauksessa. Niin hän ottaa nyt sitten tämän haasteen ihan yhtäkkiä yllättäen. Raivalitaistelu ja 5 Pokemonin voimin. Nämä on aina jotakin ihan muuta kuin toi tuota, ihan perustaisteluita. Sieltä kolpattia vastaan olisi kannattanut käyttää tuota niin meidän sähkölampia, mutta kyllä toi Ice Fangsitkin on Super Effective lentävää vihollista vastaan. Sä et varmaankaan käytä tuota potionia nyt tässä taistelussa, niin saadaan sieltä tiputtaa kolpatti. Shellbelli parantaa meitä sopivasti. Meganium, eli sieltä on nyt näköjään niin käynyt, että vaihdetaan Pokemonia, vaihdetaan Mr. Muscle tähän, koska tuota, oikeasti Meganium, niin se on se
starteripokemonin kolmas muoto, ja se on kasvityyppiä, niin siinä kyllä pelottaa mahdottomasti. Mikähän täältä heitetä, kuulkaa sen Revenge kehiin. Se käytti reflektiä. Ui, defenssi nousi vielä kaiken lisäksi, eli se kestää hyvin näitä fyysisiä iskuja. No, otetaan yksi isku vastaan, Petal Dance. Se on kyllä, se on todella voimakas ruohotyypin hyökkäys. Nyt kaksinkertainen Revenge. Kyllä, ja vielä yksi. Hyvin kestää Mistomasolla. Meganium taitaa olla toi Silverin keihään kärki, 2272. Haunter, vaihdetaas, kuulkaa. Vesikroko täältä murskaavien hampaittensa kanssa. Hän on jo siellä tota Ekturreak taunissa. Kummitus Pokemon Gymillä näyttänyt voimansa, ja hän tekee sen taas, mutta ei saanut yhdellä haukkauksella. Ei saanut yhdellä haukkauksella Haunteria. Ja sieltä Konfuserei. Oi. Vesikroko is confused. It hurt itself in its confusion. Kattokaa vain. Ei, mitä ihmettä. Se on yleensä, se on 3/5 kerrasta, kun konfuusissa, niin tulee se, että hämmennyksissänsä oma pelipokemon sitten haavoittaa itseänsä. Mutta tällä kertaa oli onni myötä. Niin joo, kun se oli edelleenkin sillä tiimillä, oli se reflekti siellä. Magnemite. Vaihdetaan täältä kuulkaa. Mistä Masol takaisin? Ja Magnemite saa maistaa karate-soppia. Kun nyt sulla ei oo enää sitä reflektiäkään, että se defenssi nousisi, niin... Oi, paralyysi! Mutta olisiko onni myötä myös paralyysin kanssa? Se ei ollut onni myötä! Ja sieltä tulee... Ahahahaha! Eikä vieläkään päästy liikkumaan! Ajattelin, että olisi tuuri käynyt. Oi, Sonic Boom! Ja sieltä, kyllä, karate-soppi! Mistomasolla ei ole varmaan kertaakaan ollut näin lähellä taintumista. Sneasel, se on Dark-tyypin Pokemoni. Elikkä se nimenomaan haluaa saada nyrkistä. Se haluaa nimenomaan saada nyrkistä. Ja Revenge! Feint attack. Onko se kuinka tehokas? Ei ollut tehokas, hahahaha, tietenkään, kun se oli Dark-tyypin hyökkäys. Mitä? Paralyysi! Käytä uudestaan feitättäkkiä. Joo, hyvä. Se ei oo kauhean tehokas. Mutta pystytäänkö me hyökätä? Jaa, pystytään hyökätä viimeisillä voimillaan. Masoli sieltä tykittää oikean koukun Sneaselin leukaan ja super effective. Ja 40 tasolle nousee Mr. Muscle ja Attack 137. Cross Chop! No totta kai me opitaan Cross Choppi. Cross Chopilla on nimittäin 100 on hyökkäysvoima, vaikka niitä onkin vaan 5 niitä käyttökertoja. Mutta me voitais laittaa se... Pitäisikö meidän laittaa se tuohon Karate Chopin tilalle? Pikkusen kirvelee, että menee sitten 20 käyttökertaa noista tavallisista. Kun Revenge on kumminkin, taitaa olla 60 se voima. No, tehdään niin, että poistetaan toi Revenge. Se on 60 ja se voisi olla 120 sitten, jos ottaa osuman vastaan, mutta... Mutta sitten toisaalta niin kuin käyttöä ajatellen, niin toi Mr. Muscle, toi niin tavallinen Karate Choppi, niin se on kyllä sitten kuitenkin todella, todella hyvä. Joo, näkemin Revenge. Voi olla, että kadun tätä vielä, mutta päätös se on huonokin päätös. Ja
nyt Silver sitten rupeaa reflektoimaan, että minkä takia hän nyt tämän taistelun hävisi. Ja onko se totta, mitä Lance sanoi, että pitäisi vähän pokemoneja kohdella kiltimmin ja luottaa heidän voimiinsa, eikä vaan koko ajan päntätä, että nyt seidän täytyy olla voimakkaampia. Elikkä erittäin tärkeä tämmönen elämän oppitunti Silverin kanssa on nyt käyty ja voitaisiin täältä nyt sitten Hyperpotioni ottaa ja laittaa tänne meidän Mr. Muscleille sen verran paljon kärsi vahinkoja hän. Ja kyllä me voidaan sut tuolta paralyysistäkin parantaa. Siitä kun ei parannu itsestänsä, kun Poisonista voi... Vai pystyyköhän tällä... Jossakin Pokemon sukupolvessa Poisonista pystyy parantua itsestänsä. Ja samoin sitten nukkumisesta ja konfuusista voi parantua. Paralyysi voi olla, että se kyllä jää päälle. Ja ei muuta kuin surfaamaan. Surfaamaan vaan. Kyllä sähkölampi olisi hoitanut tämän ykkösellä, mutta sillä onkin korkeampi toi special attack, vesikroko on enemmänkin ihan tavallista attack-tyyppiä. Sähkölampi on ennenkin kofiineja päihittänyt. Dischargeilla. Ja itse asiassa on se sillä Thundershockillakin niitä päihittänyt, kun nehän oli 30-tasoisia ne aikaisemmat. Mietin sitä, että mitenköhän on kun on olemassa siis Rattata oppii ainakin ton Quick Attackin aika matalalla tasolla. Se on semmoinen hyökkäys, minkä pitäisi aina periaatteessa tulla ennen sitä vastustajahyökkäystä, että oli speed statti sitten mikä ikinä. Niin mitenköhän se menee ton Quick Glovin kanssa, että jos Quick Glove aktivoituu, niin onko se siitä huolimatta niin, että... se Quick Attack tulee ennen. En osaa sanoa. Burglar Duncan. Täällä on rakettiryhmän lisäksi, niin täällä on tällaisia rötöstelijöitä ilmeisestikin täällä Goldenrod City Undergroundissa. Ja 38 taso. Katsotaanpas nyt, mitkä nämä on nämä statsit. 98 attack, special attack 81, ei ollenkaan huonompi. Ja kuten sanottu, niin aika tommonen niinku tasalaatuinen. Ja niinhän se taisi ollakin itse asiassa nyt kun rupesin oikein muistelemaan sitä, että mikä tämä vesikrokon luonne siinä alussa, kun katsottiin, niin se taisi olla justiin se semmonen, että sillä ei ole kun yleensä nuo luonteet määrittää sen, että sulla on joku statsi nousee niin kuin nopeammin kuin sitten toinen taas vähän hitaammin. Niin tää tyyppi, mikä vesikrokolla on, niin se on semmonen justiin välimalli, että mikään ei nouse toista nopeammin. Smokeball. Ootko sinäkin joku rötöstelijä? Burglar Orson. Ui grovlit, kuinka sattuikaan. Minulla on sinulle juuri hyvä hyökkäys ja ei haittaa mitään vaikka attackki tippuu, koska se on nimenomaan special attackkiä täältä. Vesityypin hyökkäys ihanasti tulityypin growlithea sopivasti.
sopivasti sitten kutittelee. Että tässä sen oikeastaan niinku huomaa sen, että mikä on ero siinä, että sä pidät useampaa, vaikka niinku koko pelin alusta vaikka 6 Pokemonia verrattuna siihen, että sä pidät vaikka justiin tällaista 3 Pokemonia. Että sä saat nostettua niiden kaikkien tasot tuohon 40 tuntumaan tähän tässä vaiheessa, kun varmaan niin kun on ajatuksissa se, että suurin piirtein tässä kohtaa pitäisi olla siinä vähän yli 30 tasoinen suurin piirtein Pokemonit, että pärjää hyvin näille vastustajan Pokemoneille, mitä täällä tulee. Että justiin noi kovemmat vastustajat, mitä tuolla on tullut, niin niillä on ollut justiin sitä 32 tasoista Pokemonia, niin nyt ollaan selkeästi pikkusen edellä, kun ollaan saatu antaa nämä experienceit, mitä näistä taisteluista on tullut, niin ollaan saatu justiin antaa sopivasti, niin sopivasti näille. Käytäis yksi Iron Tail, mutta eihän se tietenkään osu. Katsotaan, mitä Iron Tail ei varmaan, olisiko se niin, että se ei ole, it's not very effective. No, kyllä se ton verran sai. Ota vaan Iron Tail pois, en mä olisi sitä käyttänytkään enää. Surffia vaan. Surffia kansalle. Mutta melkein sai yhdellä iskulla mukin taltutettua. Sillä oli varmaan se defenssi sen verran paljon korkeampi, että se ei sitten onnistunut ykkösellä. Mutta kyllä toi Iron Tailin se attack-voima 100, niin kyllä se on vaan, se on aika kova. Olisiko täällä nyt tämän oven takana? Olisiko täällä jo sitten se direktor, kun se... Bloom. No sinuhan me käytetään ehdottomasti. Ice Fang. It's super effective. Hienoa seurata. Oi että, kaikilla Pokemoneilla on toi päähyökkäyskonsti on nyt yli 100 arvoinen. Katsotaan mihinkä sfääreihin se tässä tämän pelailun aikana nouseekaan, kun oikeesti Mr. Muzzlella, niin sillä niinku rupeaa olemaan jo niinku 150 toi, vaikka se on vasta 40 tasoinen, niin saatika sitten, kun se pääsee tonne jonnekin 70-80, joka on sitten niinku se tämmönen pitkän ajan tähtäimellä tavoite, että saadaan se niin voimalliseksi. Koska muuten ei näitä tuota niin Soul Silverin viimeisiä Pokemon taistoja niin niitä on ihan turha yrittää edes, jos ei oo niinku sellainen suhteellisen korkeatasoinen Pokemoni joukkue sulla itselläkin. Raticate! Mitä sanot Raticate Iron Tailista? Kyllä se tykkäsi. Golbat! Oi, tätä vastaan kyllä oikein mukavaa käyttää meidän sähkölampia. Meillä on yli 100 special attackia. Ja 80 voimalla discharge. Ei 24 tasoinen kolpatti, niin sillä ei ole kyllä paljoa siihen sanottavaa. Seuraava, niin kuin sanottu, niin tässä on semmoinen niin kuin pari 30 näitä rakettiryhmän taisteluita täällä Radiotowerissa, että voi sanoa kyllä, että varmaan niin kuin justiin näin kasuaalisti kun pelaa, niin ihan mukavaa näitä kaikkia vastaan silleen mitellä ja kerätä tästä experience pointseja, mutta silleen jos ajattelee, että jos pitäisi speedrunin mielessä pelata, niin nämähän olisi skipattaisia heittämällä nämä kaikki taistelut tästä, ja meillä ei vieläkään olisi muuta kuin
vesikrokon lisäksi, niin ei olisi muita pokemoneja muuta kuin HM-sleivejä. Vai olisikohan ollut niin, että toi maailman ennätys speedruni tästä Soul Silverista, niin olisiko se ollut niin, että se käyttääkin tuota enteitä, sitä legendaarista Pokemonista Suisunen ja Raikoun kanssa tuolla randomisti juoksentelevaa. Se jotenkin manipuloi sitä RNGtä sillä lailla, että se saa sen entein ilmestymään sinne johonkin tietylle alueelle siinä alkuvaiheessa sen jälkeen, kun se alkaa sen liikehdintä tuolla maailmankartalla. Ja sitten sen jälkeen se nappaa sen, ja sen jälkeen sulla on 50-tasoinen legendaarinen Pokemoni sun joukkueessa, niin kyllähän sillä kelpaa ihan minkä tahansa Pokemon saa niin sitten kaataa. Jotenkin sillä lailla se muistaakseni, kun olen kumminkin siitäkin, tästäkin pelistä speedrunneja joskus katsonut, niin jotain sellaista on jäänyt mieleen. Nyt tosiaan tuolla näkyy jo tuollainen hattupäämies tuolla alhaalla, niin vaikuttaisi siltä, että meidän tuota radiotornin pääjohtajan etsiminen niin on tullut tiensä päähän, ja vihdoinkin saadaan sieltä se avainkortti, jolla sitten päästään sinne pysäyttämään rakettiryhmän salakähmäiset suunnitelmat. Mutta aika hyvin, kun tässä on kuitenkin 45 minuuttia suurin piirtein täällä Radiotowerissa oltu, niin, tai täällä Goldenrod Cityssä on oltu, niin aika paljon tässä on saanut aikaa käyttää tähän, että vihdoin viimein saadaan tämä avainkortti sitten täältä. Joo, eli täällä nyt kun on ollut puhetta siitä, että ne on tosiaan nämä rakettiryhmän kaiffarit, niin ne on käyttäneet tuolla Lake of Rageissa, niin ne on käyttänyt jo kertaalleensa sitä signaalia, jolla ne on sitten pakottanut Magikarpit muuttumaan Gyaradosiksi, niin sille on ajatellaan sitten näin, että ne voisi jollakin muillakin signaaleilla sitten, itse asiassa hei, otetaanpas äitin lahjukset täältä. Siellä justiin soitetaan, että tulee lisää lahjuksia. Passoberryjä. Ja berryistä taas tuli mieleen, että voitaisiin kastella meidän berrypotseja. Tai itse asiassa käydä katsomassa myös sitä, että onko sinne yhtään sitten tullut noita berryjä lisää sitten tuonne pötteihin. Uija hyperpotion. Käytetyn tilalle sopivasti. Ihan outoja berryjen nimiä, ne on varmaan justiin tullut tässä neljännellä sukupolvella, noi berryt. Ja ne on justiin näitä tämmösiä, jotka... Vai oliko... Ettei olisi ollut kuitenkin tuossa kolmannessakin sukupolvessa nämä berryt, jotka estää nimenomaan niitä super-effective-liikkeitä sitten, että voi vaikka käyttää sitten tuota vesipokemonia, sähköpokemonia vastaan ja niin edespäin, että ei tulekaan super-effective liikettä, kun sulla on semmoinen berry kannossa. No anyway, seuraavalla kerralla sitten jatketaan tämä radiotornin seikkailu ihan loppuun asti, ja sen jälkeen sitten ruvetaan viimeistä Pokemon-salia etsimään, missä se sitten ikinä onkaan. Ja sen jälkeen, kun se sali on päihitetty, niin siellähän odottaa Victory Road ja Eliitti Nelikko. Että näihin kuviin ja tunnelmiin tällä kertaa. Sieltä heiluttaa myös Vesikroko meille. Se on moi!